Maailman suurin seikkailureality on saapunut tänne Karibialle Dominikaaniseen tasavaltaan, jossa turkoosina kimmeltävä meri ja valkoinen hiekka kohtaavat villin ja arvaamattoman luonnon. Hurjan haasteen ottaa vastaan 16 julkisuudesta tunnettua kilpailijaa, joille tämä matka tulee olemaan suuria yllätyksiä täynnä. Eniten jännittää tulevassa viikoissa niin se, että selviydynkö mä tuolla luonnossa, että kun kokemusta on tosiaan puhas nolla, niin se ehkä jännittää tällä hetkellä. Kun otetaan puhelin pois, mukavuudet pois, ystävät pois, että mitä jää jäljelle, että tuleeko musta jotakin uusia ominaisuuksia esille, mitä mä en ole aikaisemmin ehkä tiennyt itsestäni. Et mä oon kerran googlannut, miten tehdään tuulta ja that's it, en mitään muuta. Koska mun mielestä siitä saa parhaimman kokemuksen sit kun on siellä ja joutuu eläessä just sellaisena kuin se tulee. Mua niinku kiinnostaa se, että miten mä pärjään tuollaisissa olosuhteissa. Siellä nuorten joukossa, mä tiedän, että mä oon varmaan vanhimmasta päästä siellä. Mä en tiedä, miten mä käyttäydyn sellaisessa tilanteessa, niin se on mulle itsellekin semmoinen tavalla vähän niin kuin ihmiskoe. Enemmän kuin mitkään ötökät, niin mua pelottaa ehkä enemmän selkään puukotus, että jos joutuu kokemaan sen, niin mä veikkaan, että se on aika ikävä fiilis. Tässä pelissä voi tapahtua melkein mitä vaan, mutta voidaan pettää milloin vaan. Ja mä joudun tekemään itse vaikeita muuveja myös. En ole valmistautunut tähän henkiseen puoleen, että täällä on tämmöistä psykologista peliä. Että mä vähän mietin, että pystyykö mä voittamaan, että pystyykö mä huijailemaan silleen, että apua en ehkä. Mutta kyllä mä haluaisin silleen pärjätä täällä. Omat heikkoudet on ehdottomasti siinä puolella, että uskon liikaa ihmisiä, mitä ne sanoo mulle ja pidän niitä totena. Mutta mitä kilpailuun tulee, niin on vain yksi tavoite ja se on voittaminen. Mä haluaisin ajatella olevani sellainen mastermind, joka taka-alalla tekee uskomattoman pläänin ja toteuttaa sen kaikessa hiljaisuudessa. Mutta voi olla, että musta kuoriutuukin joku ihan toisenlainen nappula. Mä toivon, että tämä olisi mulle semmoinen niin elämän välitilin päätös. Se, että mitä mä oon oppinut tähän mennessä, niin mä saan ne tällä testiä. Mun ainoa tavoite on voittaa tässä kavaa. Näillä 16 kilpailijalla on edessään 36 päivää kestävä ainutlaatuinen kamppailu, jonka vain yksi heistä voi voittaa. Voittajalle on luvassa 30 000 euroa sekä himoittu selviytyjätitteli. Tämä on Selviytyjät Suomi! Tervetuloa tänne Karibialle. Hei, ihan mahtava nähdä teidät kaikki täällä. Ja täytyy sanoa, kun mä teitä katselen, niin on kyllä jälleen kerran mielenkiintoisen näköinen porukka meillä tässä kasassa.
Dani, hei, sulle tämmöiset paratiisirannat on aika tuttuja Temptation Islandilla, niin mitä sä luulet, onko tästä tulossa vähän samantyyppinen reissu? Toivon, että on vähän erilainen reissu kuin tempparit. Luulen, että täällä on vähemmän rommia. Näin voi olla, ja kyllä mä oon samaa mieltä sun kanssa, vaikka itse en ole temppareissa ollutkaan, että kyllä tää tulee olemaan erilainen reissu. Sanna, sä oot siellä sohvaperunoissa viettänyt aika paljon aikaa nimenomaan kotisohvalla, mutta miten tää luonnossa liikkuminen, niin onko se sulle tuttua touhua? Se ei niinku mitenkään merkittävän tuttua ole, että sehän tässä justiinsa ehkä vähän jännittääkin. Eli sä et koe olevasta tämmönen niinku erähenkinen vai? Mä oon enemmän semmonen sohvahenkinen, mutta tässähän sen kato oppii. Näin mä otin sen. Hyvä, tää voi ottaa semmosena oppikokemuksena myös. Just näin. Viki, me ollaan tehty aikoinaan yhdessä radio-ohjelmaa, ja jos mä ihan väärin muistan, niin ainakin silloin sä pelkäsit ötököitä, vettä, pimeätä, korkeita paikkoja, ahtaita paikkoja. Ja nyt sä oot täällä. Joo. En tiedä miksi, mutta tässä ollaan ja toivottavasti ainakin yksi nusta tippuu sitten pois tämän reissun jälkeen, että vaikka ne ötökät sitten. Niin eli lista on tässä vaiheessa vielä pitää kutinsa vai? Kyllä pitää, aika lailla. Eveliina, sä oot fitnessin maailmanmestari, niin miten sä arvioisit, kuka tästä porukasta on kaikista fyysisin? Aikamoinen kysymys. No mä kyllä lähtisin veikkaa Shirleyä. Okei. Miltäs Shirley, miltä tuntuu? Onko fysiikka kunnossa? Kiitos tästä. Oon mä käynyt vähän lenkkiä vetämässä aina sunnuntaisin. Selvä. Toki Eveliina, sä voit vastata myös itsesi, jos susta siltä tuntuu. Niin. Mä lopetin tosiaan uran siihen maailmanmestaruuteen ja sen jälkeen keskittyn enemmän joogaamaan ja hengittelee tuntureissa, että katsotaan miten toi fysiikka kestää. Teitä on siinä upea joukko kasassa ja nyt, hyvät ystävät, on aika jakaa teidät heimoihin. Sieltä poimitte oman. Olkaa hyvä, voitte avata kääret. Mä oon niin fiiliksissä mun heimosta. Siis mä oon niin fiiliksissä siitä. Siis se oli ihan mieletöntä. Mietti vähän, että oispa noin ja näin ja etukäteen. Mut sit kun ne oli siinä, niin nyt on ihan silleen, että it's perfect. Voitte nyt pukea huivit ja siirtyä oman heimolippunne viereen. Mun mielestä meillä on äärimmäisen vahva heimo. Siinä oli erilaisia tyyppejä just sopivassa suhteessa. Ja kyllä mä uskon, että me tullaan pistämään paljon kampoihin tänään tälle toiselle heimolle. Keltainen heimo, te olette nimeltänne Torrido. Ja punaiset, te puolestaan Kaleton. Katsotaan, miten te tuutte pärjäämään tulevissa taisteluissa, sillä tästä alkaa 36 päivää kestävä äärimmäinen kamppailu, jonka vaan yksi teistä voi voittaa. Seuraavaksi teillä on edessänne ensimmäinen tärkeä palkintokilpailu, joka tulee määrittämään paitsi heimon varustelutason, niin myöskin antamaan voittajalle merkittävän pelillisen edun. Haluatte sitten tietää, mitä tänään on palkintona? Joo. No palkinto on tässä. Se voi vaikuttaa vähän vaatimattomalta, mutta mä lupaan, että se merkitys on todella iso. Täältä löytyy perinteisesti pressu ja köyttä. Ja sitten täällä arkun sisällä, niin täällä on eräs hyvin tuttu työkalu. Nimittäin tulentekovälineet. Sitten täältä löytyy jotain sellaista, mitä selviytyjät Suomessa ei ole koskaan aikaisemmin nähty. Kultaiset kolikot. Rahaa. Täältä löytyy jokaiselle voittajaheimon jäsenelle yksi kolikko. Näillä kolikoilla te pystytte ostamaan itsellenne etuuksia tämän teidän selviytyjät matkan aikana. Se etuus voi olla ruokaa, helpotusta kilpailuun
tai jopa koskemattomuus heimoneuvostossa. Eli varsin arvokas kaupankäyntiväline kyseessä. Ootte sitten valmiita taistelemaan tästä palkinnosta? Kilpailu on nimeltään Karibian kaapparit ja säännöt on seuraavat. Joukkueen ensimmäisenä tehtävänä on uida meressä sijaitsevalta lautalta rantaan. Matkalla ylitetään verkkoeste ja ryömitään kehikon ali. Seuraavaksi kilpailijat heittävät koukun renkaaseen ja vapauttavat käyttöönsä köyden pätkän. Tämän jälkeen joukkue rakentaa köysistä tikkaat ja kiipeää ylös torniin. Tornista kilpailijoiden tulee liukua vaijerin varassa alas ja sen jälkeen kaivaa paino esiin hiekasta. Viimeisessä vaiheessa köydet kiinnitetään vinssiin ja paino hinataan ylös. Voittajajoukkue on se, joka onnistuu tehtävässä ensimmäisenä. Kohta nähdään, kumpi heimoista saa tämän aarteen haltuunsa. Teillä on nyt hetki aika hioa taktiikkaa ja sit me mennään. Päätettiin, että 3 äijää ja 1 mimmi kaivaa pyramidia ja sitten 3 mimmiä ja 1 äijä tekee se ihmispyramidi. Musta tuntuu, että meidän heimo voittaa semmoisella hyvällä sykkeellä ja hyvällä kommunikoinnilla. Tästä tää lähtee. Ja tää todellakin lähtee. On aika aloittaa ensimmäinen kilpailu. Onko Torido valmis? Onko Kaleton valmis? Hyvä! Kilpailu alkaa nyt! Ja sieltä lähdetään liikenteeseen. Ensimmäistä kertaa keltaiset vastaan punaiset. Torido vastaan Kaleton. Tasatahtiin mennään. Punaisten puolella Viki rynnii ensimmäisenä verkkoesteelle. Heikki puolestaan johtaa siellä Jonjonin kanssa keltaisten joukkoja. Näin tullaan ensimmäiselle esteelle. Sen yli pitää päästä. Sieltä tullaan melkoisen ketterästi. Punaiset aivan hieman tässä kohtaa edellä ja ai sieltä tulee Dani aivan suoraan naamalle alas. Ja näin seuraavaksi sitten ryömitään kehikon ali. Kalet on hieman edellä, sieltä tullaan ja rantaan. Ella ensimmäisenä. Koko heimon on aina odotettava sitä viimeistä, jotta voidaan siirtyä seuraavalle esteelle. Kaleton on heittelemässä jo koukkua renkaaseen. Seuraavana tehtävänä on siis saada heitettyä koukku renkaaseen ja vapautettua käyttöönsä köyden pätkän. Sitä tarvitaan heti seuraavassa vaiheessa. Susanna heittää koukun ja näin se osuu. Susanna vapauttaa oman köyden käyttöönsä. Lauri onnistuu. Helmeri onnistuu. Peakin onnistuu. Tuuli heittää koukkusen ja näin se osuu. Tuuli vapauttaa köyden käyttöönsä. Ja näin sieltä lähtee Jonjonin käsistä koukku ja siellä on kyllä. Jonjon onnistuu ensimmäisellä. Paul onnistuu. Evelinalla on siellä koukku kädessä ja näin se osuu. Ella yrittää. Nyt se osuu. Punainen joukkue on ehkä hieman edellä tässä kohtaa. Siellä on Helmeri jo kivunnut torniin. Shirley keskittyy ja heittää. Ja siellä on. Myös Viki onnistuu. Heikki heittää ja osuu. Ja näin onnistuu Danikin punaisten puolella saamaan koukun renkaaseen. Sanna keskittyy jälleen ja heittää ja nyt se osuu. Punaiset ovat päässeet kohta torniin. Ja Eija onnistuu. Arni puntaroi siellä, että millaisella voimalla se koukku kannattaa heittää ja se osuu. Kyllä näin, nyt pääsee koko heimo siirtymään eteenpäin ja kiipeämään torniin. Viki siirtelee punaisten puolella siellä köydenpätkiä ylöspäin. Niitä tarvitaan, ne pitää mukana.
Punainen joukkue, kaikki ovat tornissa. Sitten lähdetään liukumaan. Susanna ensimmäisenä. Sieltä tullaan ai suoraan hiekkaa alas. Susanna selviää kuitenkin tästä ja asettuu odottamaan muuta heimoa. Myös keltaisten puolella on aloitettu liukumiset. Aarni tulee ensimmäisenä. Eija seuraavana ja näin tullaan hiekkaan. Dani selvittää myös vaijeriliuun. Ja sieltä, kyllä Sanna tulee kauniisti joustaen alas. Sitten on Vikin vuoro tulla korkealta alas. Miten käy? Sieltä tullaan ja näin ollaan hiekassa. Vauhdikkaasti molemmat heimot etenevät. Tiukka kamppailu käynnissä. Kummatkin haluavat voittaa tämän. Punainen joukkue edelleen vähän edellä. Siellä on enää 2 tornissa. Helmeri on viimeisenä punaisten puolella tulossa. Heikki tulee alas ja nyt on Helmeri alalla ja sinne renkaaseen. Ja näin aletaan kaivaa. 4 joukkueen jäsentä saavat aloittaa kaivuutyöt. Muut odottelevat. Siellä hiekka lentää reippaasti. Punaisten puolella miehet on laitettu kaivuutöihin. Keltaisilla mennään ihan sekamiehistöllä. Todella jännittävä taistelu käynnissä. Kumpikaan joukkue ei halua aloittaa taivaltaa häviöllä. Se on ihan varma ja näin siellä liikkuu punaisten paino. Seuraavaksi se pitää viedä tuonne Vinssin alle ja kiinnittää. Punaisten paino on kiinni ja sitten tehdään ihmispyramiidi. Köydet pitää saada kiinnitettyä ylös Vinssiin ja se vaatii melkoisen akrobaattisen suorituksen. 4 joukkueen jäsentä saavat tehdä tämän ja siellä on punaisilla vaikeuksia. He johtavat tässä kohtaa, mutta nyt on jotain siellä. Ilmeisesti suunnitelman kanssa ei tahdo pysyä Ella ollenkaan tasapainossa. Hukkaavatko punaiset johdon tässä kohtaa? Nyt sieltä löytyy tasapaino. Ella on pitkä ja yltää jo melkein sinne köyden päähän. Ei meinaa tipahtaa. Ai, siinä selvitään säikähdyksellä. Ella kurottautuu, mutta ja nyt yltää, nyt saa Ella kiinni sieltä köydestä. Sinne sitten jatketaan näitä köydenpätkiä. Kaikki sinne on saatava paikoilleen. Keltainen joukkue ei tahdo saada painoa ylös. Siellä on ilmeisesti aivan puhkiporukka. Onko tässä tehty taktinen virhe kaivajien suhteen? Punainen joukkue eli Kaleton on tässä vaiheessa johdossa. Keltaiset yrittävät saada painoa irti. Voiton tahto on punaisilla kova. Näin on köydet kiinni ja paino nousee. Ja siellä se on! Siellä se on! Kaleton voittaa! Ilo on ylimmillään. Ensimmäinen tiukka ja jännittävä kilpailu takana. Keltaiset jäi alussa vähän jälkeen, mutta sitten sieltä kirittiin rinnalle. Kuitenkin lopussa punaisten taktiikka osoittautui paremmaksi, joten kilpailun on voittanut Kaleton. Onneksi olkoon, te voitte tulla noutamaan aarteenne täältä pöydältä. Onhan se nyt ihan mahtava voittaa tulokset, kultakolikoita. Kama mulla Karibialle, kun 100 kultakolikoita. Kolikoihin liittyvä menu löytyy molemmista leireistä, joten te pääsette tutustumaan, että minkälainen valuutta teillä oikein on käytössänne. Nyt te pääsette kaikki tutustumaan siihen omaan leiriinne ja rakentamaan majapaikkaa yöksi. Me nähdään, kun on jälleen aika kilpailla. Voitte poistua. Harmittaa vähän oma suoritus. Et tuntuu, että olisi pitänyt tajuta kaivaa enemmän, olisi pitänyt niinku raivokkaammin, olisi pitänyt niinku jotenkin... Niin, olisi pitänyt vaan vähän enemmän.
Fiilikset on tosi hyvät. Ihan niin kuin hyvä jengi, ihan mieletön paikka siis se, että me päästään Karibialle tämmöiseen mestaan. Ja tää on semmonen, että täältä varmaan löytyy yhtä sun toista. Ja yksi jos toinen meistä luultavasti tulee täällä vähän myöskin pyöriä ja etsiin yhtä sun kolmatta. Ihan sama mihin suuntaan katsoo, niin näyttää ihan joltain elokuvalta tai joltain Jurassic Parkilta tai joltain vastaavalta. Että todella kaunis, että näinpä on näin hienolla rannalla itse ikinä ollut. Mutta kyllähän tähän joku kylmä kokis tai olut sopisi pikkusen paremmin kuin toi haalee vesi sitten nuihin maisemiin. Welcome home! Siis en olisi voinut kuvitellakaan, että pääsen näin kauniiseen paikkaan. Valkoista hiekkaa ja sitä on ihan paratiisisaari. Tässä muutenkin Haluatko koittaa kunnia? Otetaan toinen. Aina niille kolikoille. Siis kattokaa, täällä on selviytyjät menu. Meillä on ruokaosasto tonnikalaa yhdellä kolikolla, pähkinöitä yhdellä ja tölkkipapuja yhdellä kolikolla. Mukavuusosastolla on viltti 2 kolikkoa ja makuualusta 2, which is nice. Taktiset edut. Etukilpailuun 2 kolikkoa, mutta se on voimassa yhdistymisen jälkeen, kunnes heimossa on jäljellä 5 kilpailijaa. Ja koskemattomuus 3 kolikkoa. Voimassa heimoneuvostossa, kunnes heimossa on jäljellä 5 kilpailijaa. No siis tämähän on tosi mielenkiintoinen. Tämä muuttaa peliä ihan hirveästi. No jos 3 kolikkoa saa, niin sillä pystyy ostamaan koskemattomuuden. Se on se mun tavoite. Mä en tällä yhdellä kolikolla usko, että mä teen niin kuin mitään muuta kuin jollekin hyvän mielen. Että en usko, että tuun käyttämään tätä mihinkään omiin hyödykkeisiin. Kyllä mulla on sen verran nälkä, että mä ostan yhden tonnikalan. Tonnikalapurkki. Otaks mä saan leirin? Varmaan siivoamaan ja katsotaan mesta sille. Ja... Yes. Mikähän olisi niinku fiksua? Olisiko se näitten 3 puun keskellä? Mä oon tosi tyytyväinen tähän meidän heimoon, koska meillä on ihan mieletön tiimi. Henki sen näki tuossa ekassa skabassa. Musta tuntuu, että osa ehkä vähän epäili sitä, että tullaanko me pärjää toista heimoa vastaan, koska se oli aika fyysinen heimo. Mutta sieltä me vaan niinku yhteismindsetilla jotenkin painettiin läpi. Ja mistä oli tosi hienoa nähdä, että jotenkin ehkä se tuo semmoista toivoa, että me oikeasti pärjätään näissä skaboissa. Kyllä mä tossa aloitin jo pelin vähän, että tuli vähän semmonen fiilis, että mä en malta tässä ootella yhtään enempää, niin mä Bean kanssa vähän tossa juttelin ja... Mä kelasin, että ehkä paras vaihtoehto olisi tässä vaiheessa... No niin. Mä mietin sulla kanssa. Mä ajattelin, että ihan nopeasti sinä, minä, Lauri ja Helmeri, jos kaikki homma natsaisi. Joo. Katsellaan myöhemmin. Selkeästi semmoisia mietittyjä peliliikkeitä on Beankin päässä tehty, että ihan varmasti on kova pelaaja ja sen takia mä oonkin hänen kanssa vähän niin kuin lyöttäytynyt ehkä jollain sorttiin yhteen tossa, että vietetään nyt ja katsotaan toistemme selkiä. Mut siis voihan me katsoa vielä, eihän se pakko tohon, mutta voin se laittaa vaikka tähän. Niin. Mä mietin sitä, että siinä on ainakin tuolla niinku, tiedätkö, vähän sellainen turvatila, että tuolta ei mitään tuu. Mä tuun mun mielestä miesten kanssa tosi hyvin toimeen. Ehkä se on just tavallaan semmoinen rauhallisuus ja sellainen no stress. Niin se jotenkin ehkä sitten rauhoittaa muakin siinä tilanteessa, että sen takia hakeutuu sit sellaisten ihmisten kanssa. Tekee se silleen, että se ei just osu sitten, että jos tuolta. Niin sattuu tippumaan. Ei se tohon asti kyllä tuu. Tää on vielä tässä itse asiassa välissä, että sieltä ei pitäisi tulla silleen mitään. Eli tähän niinku 1 puu näin. Ja sitten siitä lähtee vaan alas. Sitten niinku näin. Joo. Eikö se ole niin? Et siis olisiko nää niinku meidän niinku ne pystyseinät? Niin. Niin se laittaisi tohon väliin vaan. Tuohon saa nyt väliin siitä. Mä näin sillä. Nostetaanko hei toi? Hyvä kooli. Jos tohon ei mun. Ai et nappaa kredittejä. Beaidis. Mä yritän tavallaan ottaa iisisti ja yritän vähän pysyä sivummalla ainakin aluksi, ettei kehkeytyisi ihan hirveästi mitään juonimista mua kohtaan. Totta kai siis olisi halunnut voittaa ja harmitti, mutta sitten jotenkin mä en tiedä, mä oon ehkä ollut niin fiiliksissä nyt vaan ylipäänsä siitä, että on päässyt tänne ja meillä oli niinku mahtava joukkue ja ei se eka kilpailu vielä määritä hirveästi loppujen lopuksi.
Mä oon kyllä innoissani aika kaikesta, mitä täällä on. Et mä oon ollut koko päivän silleen, niin kuin ennen jo ekaa kilpailua, niin se, että mua ei edes jännittänyt niin paljon, kun mä olin innoissani. Että vihdoinkin päästään tänne. Hei! Onko toi se menu? Ai niin, tossa on noin... luultavasti on Tämän voisi katsoa heti ekana, tää selviytyjät menu. Siis mähän luulen, että jos näitä kolikkoja varmaan saa sit myöhemmin. Niin, eli tää on se, millä ostetaan näitä. Niin. Joo, eli näillä kolikoilla pystyy ostamaan tällä. Niin ne sai nyt jokainen yhden kolikon. No joo, ne kolikot kyllä vähän harmittaa, että nyt varsinkin kun näki, että mitä kaikkea. Ja toki mä mietin itse jo kuitenkin niin kuin kilpailua tosi pitkälle, että en mä käyttäisi todellakaan niitä ruokaan. Sitten koskemattomuus 3 kolikkoa. Okei, tää oli ainoa, joka harmittaa, että jos kolikkoja. Niin. Muuten niin we got this. Jos mulla olisi nyt kolikoita taskut täynnä, niin mä lähtisin ehkä hakemaan sitä koskemattomuutta kuitenkin. Tai yhdistää just, että jos olisi 1 kolikko, jos olisi voitettu toi kisa, niin varmaan lähtisin jotenkin yhdistää ja sitä koskemattomuutta kohti muiden kanssa. Ehkä siivotaan eikä ruveta keräämään kamoja. Niin, aletaanko siivoamaan? Kaikkia tarvita siivoamiseen. Musta tuntuu, että tuossa alussa oli vähän hakemista, että kuka nyt rupeaa sanomaan mitäkin ja mihin me mennään. Että toistaiseksi vielä jokainen toimii vähän ehkä itsenäisesti, mutta mä luulen, että se alkaa tuosta rakentumaan sitten. Onko siellä Arni tällaisia? Tai sitten jotain tommosia keppejä? On kumpiakin, mä yritän löytämään mun sellaisen paksun kepin. Okei, hyvä. Vähän korkeammalle yltä. No ehkä tää käy. Joo. Tää on perfect. Mä koen olevani vähän semmonen yleismies Jantunen siinä mielessä, että tykkään tehdä kaikkea niin kuin mennä päätä pahkaa asioita ja ongelmia kohti. Jos mulla on joku ongelma, niin mä en pysty päästään siitä irti ennen kuin se on ratkaistu. Me tarvitaan anyway tää ylös maasta. Niin. Se on se juttu. Nostaa, laittaa ne pöytinpäin, nostaa sen näillä ja sitten nää tulee siihen päälle. Me voitais nostaa, siis tuolla on semmosia, no voitte tulla katsoa, siellä on semmosia vähän paksumpia puita myös, mitkä vois toimia. Tos mä en ole ihan varma, mutta nyt tuli mieleen. Mun taktiikka on sillä tavalla, että mä koitan olla mahdollisimman mukava, mutta koitan olla askeleen edellä muita. Mitä mieltä saat, että tekisi tässä vaiheessa jonkunlaisen liiton? Nee. Mietin, että tämä voisi olla semmoinen sen tyyppinen, jonka pitäisi tavallaan aika salassa. Niin, joo. Ja siitä lähtisi tavallaan kerää siihen ympärille porukkaa. Joo, minusta kuulostaa järkevää. Mä en vielä tiedä, että ketä siinä olisi. Ketä sä haluaisit? No Eve. Mun mielestä Eve on hyvä. Joo. Eve ja Heikki. Munkin mielestä Heikki. Mä voin puhua Even kanssa. Joo, mä puhun Heikin kanssa. Jonjonin kanssa tehtiin tavallaan se alkuperäinen sopimus ja kyllä mä siihen luotan niin paljon kuin täällä saarella pystyy luottamaan. Kyllä me vähän puhuttiin, että me ollaan nyt se alkuperäinen kaksikko ja sitten lähdetään sit siihen ympärille rakentamaan. Ja toistaiseksi joo, sillä mennään, mutta mä en ole ihan kuitenkaan 100% varma, että luotanko mä siihen niinku oikeesti. Se olisi kättä Oliko tää niinku, laitetaan nimet tonne nimet hiekkaan, että kaiverretaan se puuhun. Jo meillä on tullut ihan selkeästi heti rooli, kun tultiin tänne, että huomattiin, että Helmeri on ihan niin kuin tämmöinen eräheikki, eli ihan super niin kuin näppärä käsistään varmaan rakentaisi tuossa varmaan viikossa ihan varmaan tuohon on ihan jo rivitalokin musta tuntuu. Viki on ottanut tämmöisen hyvin työjohtajallisen roolin, että hän katselee sitä aika paljon siinä päältä, että mitä muut touhua. Että siellä on semmoisia, jotka haluaa tehdä paljon ja koko ajan, semmoisia, jotka haluaa tehdä vähän ja semmoisia, jotka sitten vähän seuraa, että mitä täällä oikein tapahtuu. Ehkä ei ole sitten löytänyt sitä omaa niin kuin työroolia vielä. Mulla on tosi hyvät fiilikset. Mä oon aina ollut vähän semmonen seikkailijaluonne ja tykkään olla luonnossa ja rakennella majoja. Aina pikkupoikana kalastellut ja kerännyt sisiliskoja ja pyydystellyt vaikka mitään eläimiä, niin siis tää on aivan huikeeta. Onko ehtinyt miettiä vähän teliä? No jonkin verran. Kyllähän sitä on heti kelaillut, kun voitettiin toi, että minkälainen porukka meillä on. Niin. Löytyykö Dani sieltä mitään? Siellä on pari puuta ja semmoinen positiivinen bambu. Se itse asiassa yllätti
eniten, että ei hirveän kauaa keretty olekaan saarella, niin peli niin sanotusti alkoi jo. Ja varsinkin nyt niin kuin voiton jälkeen kelasi, että no kyllähän tässä nyt varmaan ilta chillaillaan eikä vielä hirveästi niin kuin lähdetä puhumaan mitään. Haluatko sä tehdä eka majaa vai haluatko sä suunnitella kenen kanssa pelaat? No kyllähän äijän toisia. Mietittiin Bean kanssa, että jos minä, sinä ja Lauri. Lauri tuossa vähän avasi keskustelua mun kanssa, että siinä saattaisi olla myös niinku Laurilla niinku fiiliksiä. Sitten siihen saisi joku 5. Niin sit sais etu... Samaa mieltä. Etulyönti niin. No tossa on kyllä niin kuin semmoista porukkaa, että osan kanssa synkkaa niin kuin heti, tiedätkö, niin ne mä voisin kuvitella saman tien semmoiseksi, että ne on hyviä kumppaneita myöskin tällä matkalla niin kuin pidempään saakka. Jos tämä vetää niin kuin ihan pieneksi. Niin, pientä silppuu. Tästä joo, mä luulen, että se lähtee. Katsotaan, miten tämä nyt tästä lähtee. Nyt on vielä pikkusen se, että miten ihmiset käyttäytyy tässä, kun tämä alkaa oikeasti tämä elämä täällä. Lauri on ottanut just ehkä vähän semmoista niinku johtaja-asemaa tossa ja niinku mun mielestä on hoitanut hyvin sen, että hän on niinku tosi mukava mies. Minä ja Tuuli ollaan oltu semmosia, että me ollaan niinku yritetty auttaa parhaamme mukaan niinku kaikissa noissa jutuissa. Nyt tulee kuitenkin vähän tuommoista niinku hajuntunkea. Yes. Tuli! Yes! Hyvä! Ja. Mä olin tosi tyytyväinen heimojakoon kyllä. Mä sain just semmosia tyyppejä mun heimoon, ketä mä olisin toivonutkin. Niin kuin Eveliinan ja Jonjonin. Varmaan ne kypsyis nopeammin, että ne ottais alla. Mutta kyllä on... Jep. Ne on vähän kypsempiä kuin... Ihan radisti ehkä kypsempiä kuin ne, mitä meillä on tuolla rannassa. No Jonjonin mä tunnen ehkä parhaiten niin kuin ennalta näistä muista kilpailijoista. Mä en hirveästi muita tunnekaan. Ja Jonjonin kanssa ollaan tehty musaa yhdessä ja Jonjonin levyllekin pari biisiä ollaan tehty. Ja mä toivon, että me voidaan yhdessä tehdä juttuja vielä tässä. Tää on se pieni testipätkä. Niin, tähän toi siis joo. alle toi reppu. Niin. Mä haluan olla vähän tällä ehkä sivustokatselle tälle alkuun. Mä haluan eka katsoa, miten ihmiset liittoutuu ja sen jälkeen miettiä itse mikä mun paras pelistrategia olisi, koska mä koen, että jos se lähtee liian nopeasti ehdottelemaan kaikkia, niin silloin sulle tulee helposti se maine, että saat se juonittelija tässä ohjelmassa. Ja mä haluan ehkä lähteä enemmänkin sille, että mä katselen mikä on meininki, ottaa ne hyvät tyypit siihen ympärillä ja lähteä siitä. Ehkä tää on riskialtista tää mun pelitaktiikka, mutta mä otan sen riskin. Menikö se yksin jonnekin? Se oli äsken tuossa. Menikö se vetti jotain omulettia? No siis Salle. Joo. Toi Jonjon äsken tuli puhumaan, että jos pitäisi tehdä sellainen niin kuin vakkariliitto. Sitten miettii, että sinä, minä, Jonjon ja sitten Heikki. Ja se sanoi, että se puhuu Heikin kanssa ja lupasin pois sunkaan. Kyllähän täällä viidakon siimeksessä jo on ehtinyt tapahtua näinkin lyhyessä ajassa, että kyllä ihmiset on kuitenkin tullut tänne selkeästi pelaamaan niin kuin itsekin, mutta joo, tosi nopeasti kyllä alkoi syntyä. Ja sitten me tarvitaan, me miettii sitä, että kuitenkin tarvii sen niin ylivallan. Niin siihen pitää ottaa joku vielä. Niin, ja sitten miettii, että esimerkiksi Paula. Joo. Että se olisi aika... On. Onko se Arni äsken? On varmaan. Oletko Arni ok? Joo, mulla ei ollut määritetti, tuolla toinen ranta. Joo. Se toinen ranta. Shirley sanoi, että he olisivat miettinyt nyt tällaista, että niin kuin siinä olisi minä, Shirley, Jonjon ja Heikki. Tämmöinen niin kuin ydinliitto. Mulla jäi itsellä ainakin semmoinen olo, että meillä Shirleyn kanssa saattaisi olla semmoinen ajatus, että me haluttaisiin kahdestaan päästä tämän kilpailun loppuun asti. Se olisi hienoa. Mutta katsotaan, että miten se lähtee tuosta etenee, mutta tällaiseen liittoon olen nyt jo päässyt mukaan.
Kyllähän se on aika semmoinen niin kuin herättävä kokemus olla ihan tuossa rannalla ja just tähti taivas ja palmujen varjot siinä ja meri pauhaa eessä. Että kyllä se niin kuin oli omalla tavallaan rauhoittavaa, mutta sitten taas vähän jopa pelottavaa, kun on keskellä ei mitään. Susannallakin tuli yöllä joku ilmeisesti hämähäkki käden päälle, niin se vähän sitä säikähti ja sitten se sai meidät kaikki säikähtää sitä, että hänen käden päällä oli hämähäkki. Et se toi vähän jännitystä meidän yöhön sitten. Susannan suunnalta tuli sitten koko 10 minuuttia keskustelua ja puhetta yksinään siitä, että kuinka iso se oli ja mistä se tuli ja minne se meni ja missä se käveli. Ja hän vähän lietsoo asioita, että vähän ehkä Susanna tällä hetkellä ärsyttää. Viki on kyllä tämän varmaan saaren kovin aivopelaaja, että se on hyvin kartalla, mitä tapahtuu, missä tapahtuu. Ja mulla on semmoinen tunne, että Vikillä on aika hyvin sen porukat hyppysissä. Mitä mä jotain päällä Mitä katsoo tässä ketä ympärillä? Onko se suuski? Me ollaan Danin kanssa puhuttu liittokuvioista, että pidettäisiin toistemme puolia. Dani on tietyllä tavalla tosi luotettava, mutta sitten taas ei yhtään luotettava. Et jotenkin musta tuntuu, että se on semmoinen villikortti, joka vähän niin kuin pomppii paikasta toiseen, joka on vähän pelottavaa siinä mielessä, koska mä koen, että Vikillä ja Bealla on aika vahva liitto. Ja siihen on mun mielestä myös Lauri ehkä tullut lisäksi. Ja en sitten tiedä, että onko Dani heillä tarkoituksena sitten pudottaa jossakin vaiheessa kisaa vai onko Dani heidän kanssaan. Et sen takia mä yritän tässä nyt miettiä, että luotaks mä oikeasti Daniin vai enkö mä luota. Että tää on kyllä siis aivan tajuttoman vaikeet. Siis se on niin saakelin kuuma. Niin. Tää kyllä pitäisi olla vähän, kun tää vaan vetää kädet auki. Niin vetää. No mun fiilikset tällä hetkellä ton viime yön jälkeen ei ole ehkä mitkään ihan parhaimmat. Todellisuus iskee vasten kasvoja tässä pikkuhiljaa. Joo, ei saatu tuulta ja sitten saatiin ihan makea laavu. Musta tuntuu, että mä nukahdin silleen hetkeksi, sitten mä heräsin sieltä, että on nälkä. Joo. Siis nämä puitteet on ihan jäätävät. Siis ja jäätävät nimenomaan hyvällä tavalla, että tämähän on eihän tällaista näe ikinä. Että tämähän on paratiisi maan päällä. Katsoa tällaista maisemaa, kun heräämme kaikki viitit, että ei jumpe, että miten saakin herätä tällaisessa maisemassa. Onhan tämä tosi etuoikeutettua päästä kokemaan jotain tällaista. Ja vaikka nälkä kurnii, niin onneksi on vedessä lillutettua riiseä sitten vähän suolaa ja öljyä päällä, niin silloin ollaan nyt menty tää eka päivä. Lyö. Se on ihan hyvä. Osaat syödä, mä voin käyttää. Älä huijaa, ei. No on tää parempaa kuin mikään näistä yksinään. Heikki on ehkä mulle tällä hetkellä niin kuin läheisin tästä porukasta. Et meillä on jotenkin semmoinen yhteys ja toivoisin, että voitaisiin jotenkin lyöttäytyä yhteen ja saada siihen sit muita ympärille. Et hyvin luotettava tyyppi. Oletko miettinyt vielä mitä vaiheessa mitään? Niin. Pelijuttu. Niin. Ai jaa, okei. Okay. No kyllä mä oon vähän ruvennut miettimään silleen, että jos joutuu siihen vaikka pudotusjuttuun, niin heti rupean miettimään silleen. Niin siis kaikista syystä jos saada joku sellainen hyvä porukka niin, kasaan. Sitä mä just oon miettinyt. Oletko miettinyt ketään? No, mä mietin, että olisi toi Pauli ja me oltais ja sit vielä joku. Onko sä miettinyt mitään? Pitäisikö ottaa Shirley kautta kysyä siltä? Niin. Koska mulla on vähän vahva fiilis. Tai en mä tiedä, mun Tuomo ajatteli aina. Okei. No mut haistellaan vähän. Niin, haistellaan. Niin, vähän fiiliksiä sitten. Sen mä oon huomannut, että se on vähän niin kuin pakollista pelata jollain tapaa täällä näin. Että sä et voi vaan olla tekemättä yhtään mitään. Vähän elämää nähnyt rasva lätty tällä hetkellä. Tämä on tämmönen ensimmäinen letto. Ei paljon suolaa näistä kaikissa keitoksissa. Tarvitaan suolaa. Mamma mia, bella bueno. Noin. Arvosana. 0. Aha. No Aarni on voimakas persoona ja saattaa ihastuttaa ja vihastuttaa varmasti ihmisiä. Iso presenssi hänellä, joten se välillä vie fokusta tavallaan siitä, mitä esimerkiksi tehdään. Mutta mun mielestä heimossa pitää olla myös sellaisia
crazy-kortteja, jotka vie vähän hommaa pois fokuksesta. Aletaanko me palvomaan auringonjumaliin? Kyllä tänään on hyvä saada se tuli. Muuten me ollaan ihan kuoliossa kaikki. Onko sulla vielä ketään? En mä oikein jutellut vielä, mä oon koittanut tätä leirillä katsoa. Kun mä haluaisin jonkun sellaisen, että siinä olisi niinku muijia ja jätkiä, just niin kuin mä sanoin siinä, että voisi että luottaa johonkin, että se helposti, ettei tarvitse silleen, että jengi rupeaa jotain sanaa, niin että se rupeaa vaihtaa puolta tai jotain, tiedätkö silleen, niin kuin, että Shirley on, niin kuin oli mun mielessä alun perin. Niin. Ootko sä puhunut sen kanssa? Mä olin itse kelannut, että niinku Shirleyn kanssa olisi kiva, koska mä tiedän, että tässä kuitenkin pitää näitä liittoja tehdä. Niin mä olin, että se olisi niinku ainakin sellainen kiva, mihin olisi hyvä päästä. Niin sitten oli kiva, että Jonjon ehdotti, että olisi Jonjon, Shirley ja sitten Eveliina. Siis se olisi hyvä. Nyt mä haluan vaan sit sellaisen, että sit me pidetään vaan. Niin. Tiedätkö sä, että sit vaan päätetään, että okei. Joo. Pidetään tuolla nelikolla yhtä. Joo. Ja nyt etsitään jotain tulee tekokäskeen. Musta tuntuu, että Jonjon on mastermind. Niin se saa sumpliin nämä kaikki jutut, mä tuun vaan mukana ja varmaan tipun ekana, kun on niin sinisilmäinen. Musta tuntuu, että mä oon mennyt vähän sähläilemään ympäriinsä niin kuin enemmän kuin mitä oli tarkoitus, mutta kyllä mä luulen, että toikin toimii. Me ollaan kuitenkin saatu toi hyvä jengi, johon mä tällä hetkellä ainakin luotan aika paljon. Helmeri teki siis meille ongen ja toivottavasti sen avulla saadaan kalaa. Helmeri on joku superihminen oikeesti, mä en tajua. Mä veikkaan, että se on muuten kova kisaaja, koska se menee pitkälle. Opa! Ei rapu! Wow! Aika vähän! Nimi on nyt Helmeri. Kunnon syöksyt, vapaa. Yes. Sinähän et minulta kannattaa. Et lähde mereen, et lähde. Helmeri on monessakin suhteessa se on paha. Se on saanut semmoisen niin kuin mahtavan sädekehän siihen, kun hän touhua paljon ja saa aikaan paljon. Esimerkiksi nyt vaikka kun ajateltiin pimpata tuota meidän mökkiä, niin mä ehdotin sitä, että eikö me voitaisiin vetästä tästä bambut puoliksi, niin me saadaan tuplamäärä bambuja tänne selkäämme alle. Ja Helmeri oli heti, että joo, toi on hyvä idea. Ja pari muutakin rakennusniksiä siinä sitten yhdessä juonittiin ja laitettiin se kasaan ja sitten mentiin testaamaan sitä. Oi! Ah! Tämähän on paljon parempi. Siis tämähän on ihan mielettömän ihana. Hyvä Helmeri. Hyvä Helmeri. Hyvä kaikki, hyvä duuni. Kyllä jäin aika tarkasti kuuntelemaan, että ottaako hän mua, että ei hän tätä nyt yksin. Mutta ei niin kuin nimeltä maininnut sanoa, että ei, kaikkihan tässä teki kaikkea. Että se on mielenkiintoista, sanotaanko näin. Kengät tuossa voi välissä. Mitä? Oliko Danny puhunut sulle, että oltais vähän niin kuin tiimi? Mitä te olette suunnitellut? Ei se sanonut. Ei sanonut, mitä sanoit, että se on jutellut sulle. Joo, mutta ei tosta. Kyllä se puhui sillä lailla, että jos niinku yrittäisi tehdä tässä jonkinlaista niinku liittosysteemiä. Joo. Mitäs fiiliksiä siitä? Ketä siinä olisi? No siis minä ja Danny ja sitten mä veikkaan, että ehkä niinku Ellaa saisi siihen kanssa messiin. Joo. Mutta mä en tiedä, onko niinku tänään tavallaan niinku, että ketä olisi tarkoitus tiputtaa sit, jos joudutaan siihen tilanteeseen. Onko sulla siitä mielipidettä? Helmerihan on tosi kova pelaaja. On. Siitä on toisaalta siis eniten hyötyä ehkä täällä leirissä, siis sillä jos ajatellaan hypoteettisesti sen pudottaisi. Niin. Mutta siinäpä onkin sitten jännää ajatella, että olisiko se mun pelin kannalta järkevää jossain vaiheessa äänestää esimerkiksi Helmeri pois. Ja tää on tosi ikävää, koska se on niin mahtava tyyppi ja se on saanut hirveästi aikaan, mutta se on liian kova. Eihän tuommoista kannata loppuun saakka pitää siellä. Sitten kun se on rakentanut leirin valmiiksi, niin sitten voidaan antaa kultainen kädenpuristus ja kiittää hyvästä skabasta ja hyvästä seurasta ja hyvistä töistä. Luetaanko me tässä vai viedäänkö me tonne? Viedään tuonne. Täällä olisi hei postia. Tervehdys Kalleton. Kootkaa rivinne ja valmistautukaa tärkeään taisteluun. Edessä on vyyhti, josta nopein ja nokkelin selvittää tiensä turvaan. Tarttukaa heimolippuunne ja valmistautukaa ensimmäiseen koskemattomuuskilpailuun. Siitä!
Jos heimoneuvostoon joudutaan nyt, niin kyllähän siellä on melkein kuka vaan vaaras, paitsi mä uskon, että Helmeri ainakin on turvassa. Tossa ihan sama juttu, mitä viimeksi valmistauduttiin. Jokaiselle oma rooli, hyvä taktiikka, niin tää on helppo. Totta kai niin kuin omasta puolesta jännittää myöskin, koska en ole todellakaan tullut tänne silleen, että ekana lähtisin veksi. Ne on hävinnyt yhden, ne tulee tosi vihaisena, tosi yllytettyinä. Niillä on hirveä tsemppi päällä, että me voitetaan. Ei ajatella niin, että mä en halua hävitä, vaan ajatella niin, että mä haluan voittaa. Ja nähdään se voitto mielessä. Se uusi fiilis, miltä se tuntuu taas voittamista, se on niin siistiä. Otetaan se. Come on! Yes! Otetaan tuo kerran. 3, 1, 2, 3. Tervetuloa heimot! Kiitos! Torino, te hävisitte eilen ensimmäisen palkintokilpailun ja sen myötä tulukset matkas tonne Kaletonin leiriin. Mutta ootte sitten saanut jotenkin tuleen syttyä, Evelina? Onko teillä ollut jotain konsteja? On meillä ollut kaikenlaisia konsteja. Ja tuli palaa? Roihua sisällä ainakin. Eli ei leirissä vielä vai? Pian varmasti. Okei, vähän mä pikkasen huolestun tästä näin. Kuka haluaa kertoa vähän, kuka on yrittänyt tulentekoa jollain tavalla? Käsi pystyy. Kaikki. Shirley, sä oot ilmeisesti yrittänyt ainakin tulentekoa. Oon yrittänyt kovasti kyllä. Onko se hankalaa? Kyllä mä kattelin pari YouTube-videoa ennen kuin tulin tänne, mutta kyllä mä sain aika nopeasti huomata, että käytännössä niin se ei ollutkaan ihan niin helppoa kuin mitä sitten videoilla. No entäs sitten Kaletonin puolella, Helmeri, mikäs teillä on tilanne siellä leirissä? No meillä on ihan hyvä, että tuli roihua ja katto pitää vettä ja mahat täynnä ja metsästetty vähän rapuja ja chillailtu. Ihan mukava meininki. Kuulostaa siltä, että te olette niinku kerännyt voimia nyt sitten kilpailuun vai? Joo, ehdottomasti. Vaikuttaa siltä, että molemmat heimot on ainakin tässä vaiheessa vielä melkoisen energisiä. Se on hyvä niin, sillä seuraavaksi teillä on edessänne ensimmäinen koskemattomuuskilpailu, josta palkintona on tämä koskemattomuuspatsas. Heimo, joka patsaa voittaa, on luonnollisesti turvassa, kun taas häviäjät joutuu heimoneuvostoon, jossa he äänestää ulos yhden heimonsa jäsenistä. Eli panos on kovin mahdollinen. Kilpailu on nimeltään bambusokkelo ja säännöt on seuraavat. Kilpailijoiden ensimmäisenä tehtävänä on vapauttaa puupylväät ja rakentaa niistä portaat. Portaita pitkin kilpailijat nousevat bambusokkeloon, jossa he kuljettavat palapelin palasia köyttä myöden esteiden läpi. Tämän jälkeen 2 joukkueen jäsentä kokoavat palapelin, joka paljastaa lukkolaitteen avaamiseen tarvittavat numeroparit. Voittaja on se, joka saa ensimmäisenä numerot oikeaan järjestykseen ja iskettyä saviruukkunsa rikki. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä, valmistautukaa. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Panos kovin mahdollinen eli koskemattomuus. Tätä ei kumpikaan heimo halua hävitä. Onko Torino valmis? Joo! Onko Kaleton valmis? Joo! Hyvä. Kilpailu alkaa nyt. Ja näin lähdetään liikenteeseen. Ensimmäisenä tehtävänä on vapauttaa puupylväät. Niistä rakennetaan portaat kohti sokkelikkoa. Sieltä tuodaan ensimmäisiä portaita paikoilleen. Jokaisella kilpailijalla on oma portaansa. Tasaisesti lähdetään liikenteeseen. Punaisten puolella ollaan itse asiassa vähän ehkä nopeampia. Ainoastaan Susannalla on enää köysi kiinni. Ja näin Susanna saa myöskin punaisten puolella viimeisen portaan irti. Sen jälkeen päästään kipuamaan ylös. Shirleyllä on vielä hieman haasteita, mutta näin siellä saadaan. Heidänkin viimeinen pylväs paikoilleen. Punaiset kipuavat jo kohti tornia. Askelmat ovat huterat. Toivottavasti sieltä ei kukaan tipahda alas. Hyvin tasaisesti edetään. Keltaiset ovat lähteneet kirimään. Heikki siellä etunenässä. Kilpailijoiden pitää sitoa itsensä köyteen ja lähteä sen jälkeen kuljettamaan palapelin palasia sokkelon läpi.
Punaisten puolella Dani johtaa joukkoja. Bea siellä sitten seuraavana perässä. Toridon puolella keltaisissa Heikki johtaa siellä toimintaa ja pitää siellä joukkueen rauhallisena. Punaisten puolella näyttää siltä, että etujoukot ovat menneet ilman palasia ja levittäytyneet tähän sokkelon alalle. Ja nyt sieltä lähdetään sitten liikuttamaan niitä palasia eteenpäin. Keltainen joukkue etenee puolestaan hieman eri taktiikalla. Siellä on tultu vain tuohon puoleen väliin ja nyt palasia liikutellaan. Kilpailijoiden väliset etäisyydet pidetään pienempinä kuin punaisten puolella. Vaikuttaa siltä, että keltainen joukkue on tässä kohtaa hieman edellä. Punaisten puolella Dani, Bea, Susanna ja Viki ovat jo tulleet koko sokkelon läpi ja nyt siellä sitten vaan odotellaan rauhassa, että muut tekevät kaiken työ ja kuljettavat palikoita eteenpäin. Keltainen joukkue etenee tässä selkeästi enemmän yhtenäisesti ja sieltä ollaan jo tulossa kaikkien palasten kanssa. Keltaisten taktiikka on ollut selvästi parempi. Ja näin keltainen joukkue pääsee siirtymään seuraavaan sokkeloon. Ensimmäinen sokkelo, se on iso, korkea ja monessa tasossa. Toinen sokkelo puolestaan, se on todella ahdas. Sieltä välistä ei meinaa isokokoisimmat mahtua kunnolla edes läpi. Punaisilla on haasteita. Sieltä ei tahdota millään päästä nyt liikenteeseen. Come on, punaiset! Pistäkää pikkasen vauhtia! Näin sieltä keltaiset saapuvat pikkuhiljaa kohti palapelin kasauspaikkaa. Sieltä tulee Eveliina keltaisten viimeisenä. Ja näin sieltä päästään jatkamaan. Ja siellä on nyt sitten Jonjonin ja Paulin näytön paikka. He ovat ne kaksi, jotka kokoavat palapeliä keltaisten puolella. Punaiset pääsevät vihdoin ensimmäistä sokkelosta läpi ja nyt punaiset ovat aloittaneet omaan kirinsä. Jonjon ja Paul kasaavat palapeliä, mutta sieltä tulee rinkulan sisältä muulta heimolta tiukkoja ohjeita. Palapelissä joukkueet etsivät siis numeropareja. Kun palapeli on oikein, niin 3 numeroparia paljastuu. Punainen joukkue jälleen kerran siellä on 5 kilpailijaa rinkulassa odottamassa, että toiset tulevat sieltä kantamusten kanssa. Keltaiset ovat koonneet palapeliä siellä jo ahkerasti. Se ei kuitenkaan ole vielä valmis. Keltaisella puolella Sanna antaa ohjeita ja siellä napsahtaa palapelin palanen ilmeisesti oikealle paikalleen. Punainen joukkue on päässyt vihdoin toisesta sokkelosta läpi ja sieltä lähdetään kohta ratkomaan palapeliä. Näin sieltä päästään. Viki ja Bea ovat tämän pulman ratkaisijat. Punaiset ovat vähän jäljessä, mutta nyt vaan kirivaihdetta silmään, jos mielitään voittaa koskemattomuus. Keltaiselta puuttuu muutama palanen vielä, mutta ovatko ne oikeassa järjestyksessä? Siellä tulee jo vähän erimielisyyksiä keltaisten puolella. Keltaisten puolella oltiin ilmeisesti sitä mieltä, että kaikki palaset olivat 1 pykälän liian ylhäällä. Nyt niitä sitten vaihdellaan. Se on oikein ja keltaiset pääsevät jatkamaan. Numeropareista pitää muodostaa koodi. Kilpailijoiden pitää keksiä, missä järjestyksessä niiden tulee olla. Vaihtoehtoja on 9 kappaletta. Kun koodi on oikein, niin lukkolaitteesta vapautuu tanko, jolla sitten rikotaan saviruukku. Voittajaheimo on se, joka saa ensimmäisenä oman saviruukkunsa rikki. Punaisten puolella ollaan kohta myös valmiina. Näytti jo hetken siltä, että Kaleton on lyöty, mutta ei. Keltainen joukkue on edelleen lirissä koodinsa kanssa. Ei tunnu löytyvän oikeita numeroita sieltä. Ja näin sieltä se tanko vapautuu! Ja keltaiset voittavat! Torido voittaa koskemattomuuden! Ja Kaleton jää nuolemaan näppejä.
Kiihkeä ja kimurantti kilpailu on päättynyt. Keltainen joukkue lähti hakemaan revanssia ja sen myös sai. Tän kisan on voittanut Torido! Onneksi olkoon, te voitte tulla hakemaan koskemattomuuspatsaa. Onneksi olkoon. Kiitos. Kaleton, te hävisitte. Ja se tarkoittaa sitä, että me nähdään heimoneuvostossa, jossa te äänestätte ulos yhden teidän heimon jäsenistä. Voitte nyt kaikki palata takaisin leireihinne. Voitettiin ensimmäinen koskemattomuuspatsas ja olo siitä on ihan superhyvä. Se kisa oli jotenkin euforinen. Adrenaliinit nousi piippuunsa ja meillä oli jotenkin hyvä yhteishenki, hyvä strategia. Kaikki toimi ja kaikki tsemppasi toisiaan, mutta otettiin rauhallisesti ja vietiin se homma himaan. Tuli voitto, revanssi, se oli kova. Ja siitä tuli ihan selvästi huomasi, että niinku koko jengin fiilis nousi. Voittojuoksu veteen! Jotenkin vähän silleen underdog-tyyppisesti ehkä lähdettiin siihen, mutta sitten kun se meni niin hyvin ja sitten oli jotenkin fiiliksissä niistä muista heimolaisista ja siitä, että miten hyvin me kommunikoitiin niin kuin sen skaban aikana. Se oli sitten oli hyvä fiilis. On edessä sitten, että joku lähtee ja silleen harmi, kun just vasta me tultiinkin tänne ja ollaan vasta niin tutustumassa toisiimme. Mä oon nyt reippaasti koko joukon vanhin ja varsinkin pieni. Mä oon puolta lykkäisempi ja kaikki muita ja mulla ei voimaa niin paljon. Niin totta kai mä ymmärrän, että mä voin olla nyt se yksi, joka ehkä sitten lähtee. Kyllä mä luulen, että se tappio vaikuttaa ainakin siitä, että se juonittelu tulee lisääntymään ja sitten se, mitä on niin paljon puhuttu, se kuuluisa mindfuck, niin se alkaa tehdä ehkä pikkuhiljaa temppuja. Ja se on tosi erikoista, koska itsekin sitä alkaa miettiä, että onko muut niin taitavia strategiaa, että ne vie mua ihan satanolla tässä hommassa. Leipä näyttää ihan semmoiselta kohtuutyötöltä. Jotenkin me pitäisi saada siihen vähän rappeutta. Saisikohan sitä siitä niinkö ton öljyvaiheen jälkeen tohon laijalle? Meillä on Tuulin kanssa, Vindin kanssa meillä on liitto ja me ollaan nyt puhuttu tässä kasvattamisesta tonne Ellan ja Susannan puolelle, koska me tiedetään, tai mitä me nyt ollaan seurattu, niin Viki, Elmeri, Bea on tosi paljon siinä keskenään. Niin niille niin automaattisesti kehkeytyy siihen liitto, joka olisi hyvä purkaa heti alkuun, koska jos se pääsee kasvamaan liian vahvaksi, niin sit me syödään omia jalkojamme siinä. Tuo liittoutuminen, se on mun heikoin lenkki. On totta kai heti kaveristunut silleen, niin kuin varsinkin Ellon kanssa ja just Tuulin kanssa. Niin, mutta silleen, että olisi niin jotenkin alkanut silleen niin kuin juonimaan, niin se on ollut tosi vaikeaa. Se on mulle tosi vaikea asia. Että mä en, niin kuin, se ei vaan luonnista multa. No mä veikkaan, mä joudun lähteä, koska ei meitä riitä, kato nyt. Noita on enemmän noita ja P.A. poikien puolella. Ai B.A.? Niin, luulet, niin. Miksi olisi poikia? En mä tiedä. Mä veikkaan silleen, että mä lähden. No siis mä oon miettinyt, että mun Danin kanssa siis puhutaan siitä, että me oltais kanssa vähän niinku pidettäisiin toistemme puolia, että saisiko sen sit niinku messiin. Joo, siis Danihan tuli puhua meille, niin kuin ainakin me oltiin kahdestaan. Niin me oltiin siinä. Joo. Ja se ehdotti, että ottaisi äänestää Vikiä. Kannattaako sitä äänestää pois vai kannattaisiko minun äänestää B pois, koska... Siis mä voisin äänestää. Mä äänestäisin kanssa PA, jos te äänestätte, niin mä äänestän PA. Niin. Mä en tiedä mistä syystä, mutta BS on jotain, mikä mua jotenkin vähän ärsyttää. Mä en tiedä, onko se, että hänen olemus on aika semmoinen jotenkin kylmän viileä ja hän ei hirveästi hymyile, että sen takia mä en saa hänen hirveästi kontaktia, vai mikä se on, mutta hänessä on joku semmoinen viba. Ehkä kun hän on horoskoopiltaan skorpioni, niin mä oon sillain, bye! Kyllä mä koen, että jos Bea tippuisi tai Viki tippuisi, niin siitä olisi mulle niin kuin apua, koska musta tuntuu, että Viki vetelee aika paljon naruista tuolla.
sitten jos sieltä yksi niin kun näistä pyörivistä rattaista lentää pois, niin sittenhän se sekoittaisi aika paljon pakkaa ja antaisi ehkä vähän semmoista niin kun ilmaa, että saattaisi vähän niin kun muodostua uudenlaisia porukoita. Sitten nojaat hartioilla muhun päin ja nostat sun takapuolen niin kuin sinne. Mun suureksi ilokseni Eveliina lähestyi mua tuolla, kun me käveltiin kahdestaan ja oli silloin, että ketä sä oot miettinyt, että kenen kanssa voisit olla liitossa. Ja mä vastasin saman tien, että sun kanssa. Ja se on ollut oikeastaan alun perin semmonen just, että kenen kanssa mä haluaisin olla liitossa ehkäpä loppuun saakka. Että jos siinä olisi niinku tavallaan minä, sinä, Shirley, Heikki ja Jonjon. Joo. Että meillä olisi aika niinku superkiva, hyvä porukka. Ja niinku kaikki on silleen kuitenkin vahvoja kisaajia. Ja mä oon ihan messissä. No meillä on edelleen, mä koen, että meillä olisi tää niinku 4 porukka. Ja nyt, että myös Paul on siinä mukana. Että sitä mä halusinkin. Ja myös nyt ehkä Paulin kanssa tämmönen liitto, jossa sitten vähän pidettäisiin toistemme niinku puolia. No mites tää meidän Tarzan ja Jane liitto? Tarzan ja Jane liitto. Meidän molempien ehkä suurin haaste on se, että me näyttäydytään myös tosi kovina finalistiehdokkaina, koska me ollaan fyysisiä ja mukavia. Niin. Mutta mä en ole ihan varma, voisin mä luottaa Pauliin täysin, koska hän on käsittääkseni kuitenkin Jonjonin ystävä jo ennen tänne tuloa. Mä kysyin Paulilta, että voiko Jonjoniin luottaa, kun mä en tunne. Ja Paul sanoi, että kyllä, että koska se on hänen ystävä. Niin sit mulla tuli semmoinen olo, että no miksi se mun kanssa sit haluaa tehdä jonkun lopullisen liiton, että miksei se tee oman ystävänsä kanssa. Good talk. Yes. Pinky promise. Joo, tällainen. Kyllä tässä heti huomaa sen, että vaikka joku tuntuu tosi varmalta, niin sit seuraavassa hetkessä sä ootkin silleen, että no vois mä sittenkään luottaa näihin ihmisiin. Harjoittelen rukoillaan vaikka mitä tulee jumalia, mutta sekään ei ole vielä onnistunut. Me ollaan manattu, rukoiltu, kirottu, toivottu, ollut maaten, seisaalla, vinottain. Mä en tiedä enää mitä tässä pitäisi tehdä, mutta tuli ei siis tule tullakseen. Sitten sitä ollaan yritetty koko päivä, että saataisiin. Mutta ollaan nyt kuule ruokailualustoja ja on rapuja bongattu ja kaikkea, mutta kaikkeen tarvista tulta. Mutta se tuli on ehdottomasti vieläkin se ykkösjuttu, mikä meidän leirin pitäisi saada nyt toimimaan. Pitäisi saada syttymään. Se on ollut niin lähellä monta kertaa. Meillä on joku pieni juttu, mitä me nyt tajuta vielä. Nyt se jotenkin olkanpää. Mä luulen kyllä, että... Joo, joka vettä, hei kaikki. No Susanna ehkä ainakin niinkö fyysisesti heikoin lenkki meidän heimossa, että hirveä fyysinen pelotehän ei tolle vastustajan puolelle ainakaan oo. Käy. Tuo antaa pro-tipsejä. Ei oo pro-tipsejä. No ikinä rapuja pyydä. Mutta eikä pro-tipsejä mihinkään muuhunkaan. Juteltiin tossa Bean kanssa, että jos me 4 oltais vähän niinkö... Sit hommattais siihen joku 5, joka voidaan sitten katsotaan se hullauttaa pois. Joo, sehän kummasta täytyy. Joo, silloin on käy. Sitten Sussu on sekaan, joka lähtee nyt jos joudutaan. Joo. Mulla on kanssa sama fiilis jo, että mä luulen, että koko leiri ei pistä kukaan pahaksi. No fyysisesti ehkä vähän ei niin vahva, mitä ehkä nyt tarvii. No, mennäänkö me sillä? Mennään sillä. Yes. Vahvimmassa liitossa mä oon tällä hetkellä Vikin, Helmerin ja Bean kanssa. Et siinä on semmonen ydinnelikko. Mutta ensimmäisen äänestyksen jälkeen, niin sit pitää katsoa, että kannattaako mun olla siinä, koska mä en usko, että Viki ja Helmeri pitää mua heimojen yhdistymiseen saakka mukana, vaan ennen sitä ne haluaa mut tekee. Vetääkö galluppi? Paljonko kello? Aurinko nousee joskus 6 maissa. 6 tuntia olisi mennyt jo. On mennyt. Onko? Mä veikkaan, että 11-12 väliin. 11-12. En mäkään vastakaan. Mä sanon, että se on 11. Aika erilainen reissu, mitä niinku odotin. Tai siis on samoja piirteitä, mutta sit huomaa itsessä niinku omituisesti niinku... Tää hiljaisuus tämmönen, niin... Tää ei oo yhtään mun juttu, tää rauhallisuus, tiedätkö niinku... Tää on ihan niinku... Omalla tavalla semmoista niinku...
Sitten vielä tässä pitäisi pelaa vielä jotain pelejä ja sun muuta. I'm so fucked. Dani ei kieltämättä ole ehkä löytänyt ihan sitä paikkaansa, että kuitenkin jos me ajatellaan, että me ollaan haaksirikkouduttu autiolle saarelle ja sulla on vaan nämä ihmiset siinä ympärillä, niin kaikkien täytyy tuoda jotain siihen pöytään. Mutta se on vähän sääli, että hän ei ole löytänyt sitä mun mielestä niin kuin ihan sitä omaa paikkaansa. Huomaan kyllä, että itsellä on niinku energiat aivan loppu. Et hyvä, että tolpillaan pysyy. Ja sitten vielä niinku kaikki noi vammat jaloissa, mitä on, niin ei niinku helpota yhtään. Niin, jos nekään ei parane täällä, ne vaan on. Jos jotain, niin ne vaan pahenee täällä. Jep. Sitä ei osaa edes kuvitella etukäteen, minkälaista niinku viidakossa on olla ja et miten niinku olosuhteet vaikuttaa sun omaan oloon ja siihen, miten esim. Vaikka jotkut vammat paranee. Niin kyllä silleen, että energiat alkaa olla itsellä aika alhaalla. Että niin totta kai se vaikuttaa mielialaan, se vaikuttaa ihan kaikkeen jaksamiseen. Mutta tää on tätä. No se on tosi ok, että sulla on tollain niinku fiilis. Mä tiedän, siis nukut ehkä sen yli, eiks näin? Tulta meillä ei oo, mutta sitä yritetään. Mä yritän pysyä positiivisena ihan vaan senkin takia, että kaikki muut ihmiset pysyy positiivisena, mutta kyllä niin voin ihan rehellisesti sanoa, että kyllä se vähän itteenikin välillä syö miestä, kun se on niin lähellä. Poltin sormenikin suunnilleen siihen, mutta ei vaan syty. Että me ei saada siirtyä sitä, niin sitä kuumuutta sit johonkin, mikä muuttuisi tuleeksi. Hyvä heikki. Hyvä heikki. Hyvä heikki! Go, go, go! Superhyvä. Tuo uusi puu on hyvä. Hyvä heikki! Yritetty on tulta kyllä, että siitä se ei ainakaan uuvu, mutta vielä mennään ainakin ilman sitä. Se oli kyllä Lauri paras, rupesit töniin mua. Välillä tuli vähän kovempaa silleen, että sitten se jossain vaiheessa sanoi, että en se minä oo. Se on toi Dani, kuka kuorsaa. Välillä tuli niinku päähän silleen. Mitä kuorsasinko minä? Niin raukka pari. Ihan, siis se mistä. Oletteko te nyt kohteliaita vaan vai kuorsasinko kunnolla? Ihan sikana. Veikkaan, että tulevassa heivaneuvostossa niin Susanna tulee tippumaan. Ja sitten taas niin tuossa on ollut spekulaatio, mä kyselen, että mitä sitten sen jälkeen. Koska sittenhän me jäädään 3-4 tilanteeseen ja me ollaan alta vastaan. Ja sitten alkaa kääntyä just siihen, että jos me hävitään taas, sit sieltä lähtee joko Ella tai minä. 3 päivää. Tää kun shakkia pelais, paitsi että sä et ole nyt niin kuin yhtään millään tavalla hanskoissa tässä. Että tässä on niin paljon pelinappuja, mitä sä et itse pysty liikuttaa. Pitää vaan pitää niin kuin oma itsensä tosi lay low, cool. Yrittää olla jollain tavalla hyödyksi niin joukkueelle, niin ei ehkä joudu tähtäimään. Ja pitää keksiä tämmönen niin hiipivä tiikari piirloitettu Dani-käärme taktiikka. Ootko miettinyt mitään illan kuvioita sen enempää? No, en hirveästi. Tai siis niinku, aika lailla mennään varmaan sillä, mitä on puhuttu. Joo, eli suskin. Niin, joo. niin. Koska sähän on tosi vahva, niin sähän on kans tuulilinja, muista se. Niin, kun sä niinku duunaat kaikkea kumminkin täällä. Niin. Kyllä, totta. Mä suhon moneen suuntaan omalla tavalla, vähän low in the grid, mutta niin kuin omalla tavalla silleen, että pysyn kartalla, että mitä tapahtuu. Toki niin kuin, you never know what's happening before it's happening, so. Kyllä mä niinku hyppään tuossa hukkuvasta laivasta aika nopea, jos mä huomaan, että se on hukkumassa. Musta tuntuu, että Eija voi olla oikeasti sellainen, niinku, se voi olla aika sellainen yllättäjä. Että musta tuntuu, että Eija vähän silleen, niinku, se touhua tuolla omiaan ja se vähän tarkkailee ja on ehkä välillä vähän omissa oloissaan. Mutta sit musta tuntuu, että Eija kyllä koko ajan niin kuin miettii tätä peliä ja se koko ajan vähän se tarkkailee, se katsoo mitä ihmiset supattelee, se katsoo mitä ihmiset tekee. Oletteko te pojat miettinyt mitään? Enemmän vaan kelannut, että kuka pitäisi, jos vaan joku tiputtaa. pitäisi. Niin. Mutta sitten tavallaan kun yksikin tippuu, niin sitten
jos miettii, että miten niin kuin pääsee eteenpäin, niin sitten jos olisi vaikka 4 liitto, niin sillähän pärjäisi aika pitkälle. Mitä 4 liittoa sä sitten ehdotat? No mä ajattelin, että jos me 3 oltaisiin ja sitten joku, en mä tiedä kuka se olisi se 4. Että haluatteko te voittaa tämän vai haluatteko te saada hyviä kilpailuja vai? Niin, totta kai mä haluan voittaa isosti. Niin, silleen just, että niin kuin, kuka olisi suurin uhka vaikka siitä jatkossa, kun alkaa yksilökilpailut tai että sitäkin kansi miettiä. Että jos on vahva 4 liitto ja sit niin kuin heimojen yhdistymisen jälkeenkin, niin Kyllä mä oon messissä. Heikki vähän empii. Sulla on joku muu nyt meneillään. Ei mulla vielä ole. Älä. Ei, mun tää siis just tolleen miettiä noita kaikkia vaihtoehtoja eka ennen kuin tekee mitään peliliikkeitä. No, mä näin, että Heikki, Paul ja Eija kävi keskustelemassa. Mä tietenkin ajattelin kuitenkin, että jotenkin me ei sinne ole, että Paul olisi niinku meidän jotenkin. Niin, Paul haluaa kyllä niinku Eijan. Miksi? En mä oikein tiedä. Musta tuntuu, että Paul on jotenkin niin mysteeri. Se on kyllä vähän mystinen. Niin, siis se on sairaan hauska. Se on ihan super semmoinen vitsityyppi, mutta sit se on kuitenkin silleen mysteeri, että sä oikeasti tiedä, mitä se niinku ajattelee. Mikä fiilis sulla olisi siitä, että jos ensimmäisenä lähtisi niinku Aarni ja sitten tokana ehkä Sanna ja sitten sen jälkeen ehkä Eija. Nyt pitäisi vähän selvittää niinku, että mitä toi Paul oikein nyt puuhaa. Niin. Tää silleen, mikähän on? Tää näyttää homejuustoa, kun mä just sanoin, että tekee mieli juustoja, mutta ei mun enää teekään. Se on vähän niin kuin sillä, että ei tee mieli haistaa, mutta sitten tekee silti mieli haistaa. Onko tosi vähän niin kuin homejuusto? Mä menet piparin päälle, joo, miksei? Ehkä tää niukka ravinto on käynyt välillä hermon päälle. Musta tuntuu, että Sanna on ollut välillä vähän kärttyneen ja sitten mä oon kuullut huhua, että Aarni olisi käynyt jossakin vaiheessa vähän vievässä ruokaa tai sillain niinku salaa syömässä. Mutta musta tuntuu, että enemmän se on jopa tuonut meitä yhteen, koska meillä on ollut semmonen niinku yhteinen vihollinen ja se on tää niinku ruoka ja ruoan puute. Joo, ei voi vetää. Joo. Mä vedin kuitenkin äsken semmoisen puolikkaan vihreän banaanin ja sekään ei ollut ihan syötävä. Ei syödä. Mikä sulla on nyt tällä hetkellä tilanne noiden esimerkiksi Eijan? Niin, se on vähän monimutkainen keissi. Ai. Onks teillä siis liitto? Ei meillä mun mielestä Eijankaan oo liittoa. Te ette ole siis sopinut, että teillä on? Ei varsinaisesti. Meillä oli vähän semmoista puhetta, mutta... Paul on aika vaarallinen. Se on hirveän taitava fyysisesti ja jos se vetää tuommoista niinku viatonta roolia, niin se vetää sitä roolia tosi hyvin, mutta mä kyllä ihan uskon, että se on aidosti viaton ja tolleen ei tällä hetkellä vielä mitenkään pelaa kauhean paljon. Mä saatan vähän Eijan kanssa sillain pelata takavasemmalla. Joo, ja se on ihan ok. Siis tavallaan pitää kontaktia siihen tilaan myös. Dani tuli tänään juttelemaan mulle tuohon rannalle, niin se sanoi, että joku oli sanonut silleen, että ne olisi äänestämässä sua. Joo, ja tuli mulle sanoa sen saman. Olen kuullut vähän juttua, että tytöt vois äänestää mua, koska he puhu alun perin tyttöliitosta, johon sitten mä en pakasti lähtenytkään mukaan. Että sit voi olla, että on kääntynyt sen takia niin päin, että sitten mä lähtisin heidän mielestä. Mä en lähde ekana. En lähde. Plus, että sitten meidän nelikko menee siinä ja silloin niillä on ylivoima. Poikien kanssa pidetään yhtä ja muutetaan ehkä vähän sitä alkuperäistä suunnitelmaa. Ihan varuiksi, että jos jollain esimerkiksi olisikin amuletti. Annetaan Dani äänestää Suskiin. Koska siinä vaiheessa, jos se äänestää Suskiin, niin sitten jos mä äänestetään Dani, niin Dani, se oli joka tapauksessa me mietittiin sitä, että me äänestettäisiin Tokan salloissa. Jos me pystyttäisiin. No siis jos se on Toka, niin silloinhan se järjestys ei ole niin hirveän merkityksellinen. Niin, mutta jos Suskilla on se, niin sitten Suski ei lähde, mutta sitten se on joku meistä. Niin, kyllä. Ja sitten meillä menee meidän nelikko ja sitten me ollaan 3 ja sitten niin, jos te haluatte ottaa Danin mun sijaan, niin
siitä aamulla. Mä halusin nukkua mun yöt. Joo, ja mä haluaisin pysyä täällä, niin eikö se on niin win-win? Töitteen niihin hedelmiin. Vähän pysikasvua mukaan, että mä oon siltä usein. No kun mä arvasin. Joo, niin sitten vei ihan kärkky heti siihen, että hän tuli, että hei, mäkin tuun. Joo. Niin sitten se sanoi mulle, että se epäilee, että Susannalla on koskemattomuus, koska... Täällähän joku pullottaa. Mä olin jo sillä, että onko se oikeastaan? Mä en tiedä, että arvaakohan se, että niinku osa on äänestämässä häntä. Yrittääkö nyt kääntää sille, kun se oli mulle sitten silleen, että mitä jos niinku, että äänestettäisiin Dania. Että jos niinku Susannalla on koskemattomuus. Mutta jos saataisiin Dani niin äänestää B ja Espartettaisiin vielä yksi. Nyt ainakin mä oon tuonne Ella ja Tuulikaa tolle, että ne ainakin nyt ymmärsivät, että he on kai pitämässä mun puolia. Mutta ei se riitä sillä, että riittääkö ne äänet mulle sitten. Ja totta kai jos mä tipun, niin mä voisin tämän vaikka Ellalle antaa. Muuten totta kai pidätään itselläni sitten tämän kolikon, että voi sitten jotain ehkä hyötyä tällä. Jos me nyt sitten päätetään tämmöinen pieni kieppi tässä tehdä, että Dania lähdetäänkin sitten tällä 4 porukalla äänestää, niin se tulee varmaan Danille aika puskista, että jos hän ei ole sitten saanut vihjaa siitä ja onkin sitten liittoutunut muiden kanssa meitä vastaan. Se on vaikeinta, onko ei voi tietää. Jos me niinku nyt äänestettäisiin vaikka PA, niin sehän nyt on vähän silleen, me ollaan just saman tien tulilinjalla. Sitten ne on niinku ampumassa meitä alas sieltä. 100%. Yksi kerrallaan. Mikä meillä on tämän päivän suunnitelma, Susanna? Ollaan just niinku Ella ja Susannan kanssa hengailtu, niin tietysti vähän niinku tuntuu pahalta äänestää niinku sitä. Viki vetää kyllä toista liittoa ihan 150 tai B. Jompikumpi niistä tai molemmat. No, jos me halutaan niinku pärjää, niin eikö se ole aika selvä juttu, mitä meidän pitää tehdä? Mun pahin pelko on lähteä ekana. Mä toivon, että tää nyt kääntyy jotenkin mun puolelle tää tilanne. Ja esimerkiksi, että noin mimmit ei esimerkiksi äänestäisikään mua. Heimoneuvosto tulee olemaan mielenkiintoinen, koska mä luulen, että siellä enemmistö äänestää Susannaa. Se on se, millä sen pitäisi mennä ja se on se niin sanotusti helpoin tie. Mä annoin sen kultakolikon sulle nyt varmuiksi. Kiitos, että annoit. Joo. Mä uskon, että sille tulee käyttöä. Niin, kun mä ajattelin, että jos mä nyt tipun tässä, niin mä annan nyt varmuiksi sulle sen, ettei se lähde mun mukana. Enää tarvitse kuin yhden enää, niin sitten mulla Sitten sulla on hyvä. Niin, yksi vielä. Mutta sitten se kääntyy jossain vaiheessa siihen, että enemmistö äänestääkin Dania. Mutta sitten jos ei ole kumpikaan näistä, vaan siellä onkin taas pelattu semmoisia pelejä, mistä mulla ei ole mitään käsitystä, niin silloin se voi olla ihan anybody's game. Iltaa, Kaleton. Iltaa. Te hävisitte koskemattomuuskilpailuja ja sen takia te istutte nyt täällä heimoneuvostossa. Tänä iltana te äänestätte ulos yhden teidän heimon jäsenistä. Mutta ennen äänestystä niin käydään vähän läpi, että miten tää teidän selviytyjät matka on oikein lähtenyt liikenteeseen. Dani, miltä se elämä siellä Paratiisirannalla oikein nyt tuntunut? Onhan se erilaista, mitä mä kuvittelin. Millä tavalla se on erilaista? Tekemisen puute tai semmoinen niinku kokoaikainen niinku elektroniikan tämmöinen niinku oravan pyörä tai on puhelin tai Netflix tai joku vastaava siinä, niin yhtäkkiä nyt kun ei oo, nyt sä oot vaan siinä valkoinen hiekka ja palmu ja meri, niin se ottaa koville, mutta se on samalla myös tosi nastaa. Kumpi sun mielestä on vaikeampaa, selviytyminen autiolla saarella vai sitten se henkinen peli, joka liittyy tähän selviytyjiin myös? Mä luulen, että se henkinen peli tässä näin on se kovin paukku. No Viki, miten sä oot pärjännyt? Sulla oli pelkoja ötököiden suhteen ja itse asiassa vähän monen muunkin asia. Mikä tilanne? Yllättävän hyvin, mutta kyllä siitä saa kiittää hienoja heimokavereita, että ei ole itse tarvinnut yksikseen selviytyä tuolla viidakossa, että tällä porukalla niin se on mennyt oikein mainiosti.
Tuuli, kerros mulle vähän, että miten teidän heimon arki sujuu. Mun mielestä meidän heimon arki sujuu tosi hyvin. Mun mielestä kaikilla on tavallaan ehkä omat roolinsa, mitä kaikki tekee ja ainakin toistaiseksi on mennyt tosi hyvin. Vaikuttaa siltä, että siellä leirissä teillä luistaa ihan hienosti, mutta kertokaas mulle, että mitä ihmettä tapahtui koskemattomuuskilpailussa? Te tupeksitte siellä bambusokkelossa todella pitkään. Onko sulla, Lauri, tähän jotain teoriaa, että mitä oikein tapahtui? No eihän siinä ole mitään muuta kuin väärä strategia, että me sitä mietittiin ja yhdessä päätettiin, että tämä on nyt hyvä ja tällä mennään ja toisin kävi. Eli mikä tämä teidän taktiikka siis oli, mitä te lähditte toteuttaa? Ei aiheuteta ruuhkaa, se oli sen perusidea, että laitetaan ensin 4 ihmistä siitä liikkeelle ja sitten mennään loput 4 perästä ja se sitten meni niin kuin se meni. Helmeri, keneltä tämä idea ensin tuli vai kaikkiko yhteen ääneen sanoo, että näin tehdään? Kyllä sitä yhdessä siinä mietittiin. Ei siinä mun mielestä oikeastaan kukaan lähtenyt niin kuin isoa roolia siinä ottaa. Että kyllä mun mielestä aika yhteisymmärryksessä kuitenkin mentiin. Susanna, kerros mulle, että kuka sun mielestä tätä teidän heimoa johtaa? Ehkä mun mielestä sille henkisellä puolella niin Viki johtaa heimoa ja sitten taas Helmeri johtaa niin kuin taas sitten tässä, kun rakennetaan majoja ja kaikkea. On kyllä tosi taitava siinä. Avaa vähän tätä Vikin henkistä johtajuutta. Mitä se siis tarkoittaa? Mitäköhän mä sanoisin? Niin kuin Viki on tosi silleen, niin kuin, mä huomaan silloin ote aika silleen moneen näihin heimolaiseen. Ja joo, ja mun mielestä hänellä on aika hyvin narut käsissä. Varsinkin ehkä pojilla on vähän silleen omat systeemit. Omat systeemit? Joo. Viki, onko sulla narut käsissä heimolaisten suhteen? No en mä osaa sanoa, onko mulla narut käsissä, että en mä koe itseäni ainakaan minkälaiseksi henkiseksi johtajaksi tässä, että en mä tiedä, onko meillä oikein tuolla heimossa semmoista henkistä johtajaa. Mun mielestä Lauri on ottanut semmoista niinkö hyvää tsempparijohtajan roolia tuossa aina ennen kisoja, että en mä tiedä, onko meillä vielä ihan mun mielestä löytynyt semmoista johtajaa tuonne leiriin. Oot sä, Lauri, teidän liideri? En mä missään nimessä meidän liideri ole, mutta kyllä pyrin ehkä tuomaan niin kuin sitä hyvää henkeä aina kun lähdetään kisoihin. Ja mä tykkään aina ajatella posin kautta ja se aika usein toimii. Nythän me piettiin kyllä motivaation puheet ja kaikki, mutta ei se nyt tällä kertaa pelaa. Ella, mitä mieltä sä oot siitä, että mikä on semmoinen tärkeä seikka sen suhteen, että teistä tulisi tän illan äänestyksen jälkeen vahvempi heimo? Tällä hetkellä, mitä noita aiempia tehtäviä on katsonut, niin fyysisyys on yksi niistä. Eli fysiikkaa teillä pitäisi olla, sitä tarvitaan vai? Kyllä. Sitä tarvitaan ihan joka paikassa. Dani, mikä sun panos on teidän heimolle? Mä teen semmoista fyysistä voimahommaa, kannan tavaraa. Ja sitten kilpailuissa niin voima ja nopeus on mun valtti. Bea, onko sun mielestä teidän heimossa joku semmonen, joka on korvaamaton tällä hetkellä? Kyllä mä aina vitsillä on heittänyt, että Helmeri on kyllä niinku tekee kaiken. Kyllä. Se pystyy ihan mihin vaan. Miltä tuntuu, Helmeri, kun sanotaan, että sä oot korvaamaton? Aika kiitos vaan, aika hyvältä tuntuu ja en tiedä, aika sanaton. Tosi hyvältä tuntuu. No mites, Bea, koet sä itse olevasi turvassa tänään? En. Tarviiks nämä muut sua leirissä? Mun mielestä joo. Mulla on osaamista vähän kaikkeen silleen, ei ihan nyt niin kuin Helmeri, mutta muihin asioihin auttamisessa ja mun mielestä fyysisissä haasteissa ja muissa, niin tarvii mua kyllä mukaan. Lauri, ajattelet sä tän illan äänestyksessä heimon parasta vai onko sulla katse jo siellä yksilökilpailussa? Heimon paras ehdottomasti. Että kyllä meidän niin tässä vaiheessa niin se on tärkeää se, että se heimo pärjää niin palkintokisoissa kuin sitten koskemattomuuskaboissakin. Ja sitten taas tietysti se, että siellä on tosi hyvä fiilis tuolla koko porukan kesken, niin se on kiva säilyttää. Tuuli, millä perusteella sä aiot tänään äänestää? Mä aion äänestää sillä perusteella, että mikä on just nyt tälle heimolle paras ratkaisu ja miten me tullaan sitten pärjää jatkossa myös. Te tiedätte, mikä on pelin henki. On aika äänestää. Ja tehdään niin, että Lauri, sä saat aloittaa. Ole hyvä.
ei ole mitään paha sanottavaa, olet älykäs peluri ja paha vastustaja. Susanna, oot maailman ihanin ja sympaattisin ihminen ja olisin halunnut viettää sun kanssa enemmän aikaa täällä saarella. Mutta nyt mun oli pakko äänestää niin, että mun oma kilpailu on turvassa. Kiitos kaikille. Käyn hakemassa äänet. Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti ja aikoo käyttää sen, tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni. Susanna. Luetaan toinen ääni. Susanna. Susanna, sulla on 2 ääntä, muilla ei vielä yhtään. Luetaan 3. ääni. Viki. Vikillä 1 ääni, Susannalla 2. Luetaan 4. ääni. Ella. 4 äänen jälkeen Ellalla ja Vikillä 1 ääni molemmilla ja Susannalla 2. Luetaan 5. ääni. Ella. Ellalla 2 ääntä, Susannalla 2 ääntä ja Vikillä 1 ääni. Luetaan 6. ääni. Ella. Ella, sulla on 3 ääntä, Susannalla 2, Vikillä 1. Täällä tarkoittaa sitä, että jos sä saat vielä 1 äänen, niin sun matka päättyy. Luetaan 7. ääni. Ella. Sinä olet ensimmäinen kilpailija, joka on äänestetty ulos Selviytyöt Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuli edustaa elämää, ja kun soihtu on sammunut, kilpailu on ohi. Ella, heimo on puhunut. Sinun on nyt poistuttava. Teidän heimollanne on nyt takana ensimmäinen suuri päätös. Toivottavasti seuraavaa ei tarvitse miettiä vielä hetkeen. Voitte nyt poistua.
Matkasi ei ole vielä päättynyt, vaan siirryt hylättyjen saarelle. Sinulla on mahdollisuus palata kilpailuun, mikäli selviät saarella heimojen yhdistymiseen saakka. On toi tosi mielenkiintoinen twisti tähän kilpailuun. Se on otettava päivä ja hetki kerrallaan. Totta kai mä haluaisin tosi kovasti päästä sinne niin kuin heimojen yhdistymiseen. Ella, sun ei ollut tarkoitus lähteä vielä tässä vaiheessa, mutta pelattiin varman päälle. Tulos on nyt tää. On ollut ihan mahtava tutustua suhun. Tää on pelin henki. Kiitos Ella, oli hauskaa. Palataan myöhemmin. Kiitos.